Oikein mahtavaa päivää kaikille, mä oon Seineipi Tuuri ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tosiaan tää video on hyvin spesiaali video ja itse asiassa tää 6.8. on mulle muutenkin hyvin tärkeä päivämäärä henkilökohtaisesti. Ja jotkut teistä varmasti tietääkin, että mikä tää on tää päivämäärä. Joten tässä se tulee, eli 6.8. eli tänään on mun kanavan synttärit, eli mun kanava täyttää 3 vuotta. En olisi koskaan uskonut, että me päästään niin kuin näin pitkälle, että 3 vuotta mä oon tehnyt tätä hommaa jo. Ja niin kuin tää on ihan huikeeta, että mä oon näin pitkälle edennyt tässä. Ja toivottavasti niitä vuosia tulee ainakin vielä se 3 lisää, niin olisi sitten 6 vuotta. Se olisi ihan huikeeta, jos päästäisiin joskus sinnekin asti. Tässä synttärivideossa tänään me vähän katsellaan mun vanhoja videoita ainakin. Taas noita tilastoja tosta ja sitten puhutaan muuten vaan tästä, kun mä oon tässä 3 vuoden aikana tubettanut, että miten mä oon tässä kehittynyt tässä kuvaamisessa ja muutenkin. Ja tervetuloa mukaan viettämään synttärivideota mun kanssa. Ja kannattaa ihmeessä katsoa video loppuun, koska lopussa katsotaan sitten mun kanavan alkuajalta vanhoja videoita, niin sen takia kannattaa pysyä messissä koko videon aika. Mutta ootteko valmiit nimittäin nyt? Eli siis 6.8.2015 kaikki sai alkunsa ja mä tosiaan kuvasin sen videon, mikä on siis tiedotusvideo, mikä tuli mun kanavalle ensimmäisenä, niin mä kuvasin sen siis jo 2. päivä elokuuta, mutta sitten uskaltauduin julkaisemaan sen vasta 6.8. Sillä, että mä menin sanomaan äitille, että voisinko mä aloittaa YouTubettaminen. Se oli silleen, että niin kuin, mitä? Mikä YouTubettaminen? Kun hän ei tiennyt silloin mitään siitä hommasta. Eikä se oikeastaan tänäkään päivänä oikein tiedä tästä tubettamisesta mitään. Ja no sitten mä vähän selitin sille varmaan sille, että mitä se on. Ja no sitten me luotiin se. Luotiin ja kanavan nimi oli tosiaan Eepi Tuuri. Wow. Ja no se tuli varmaan vaan siitä, koska mun etunimi. Ei, mun etunimi ei ole siis Eepi, vaan se on oikeasti Eemille 2 eellä. Mutta mua on tarha-ikäisestä asti kutsuttu jo Eepiksi, joten se Eepi on tullut mun lempinimestä ja Tuuri on tosiaan mun sukunimi, niin Eepi Tuuri on sitten tullut siitä. Ja aina mä nyt ihan oikein muistan, niin mun ensimmäinen kanavan banneri on ollut tosiaan semmonen Super Mariosta, tiedätte, se Luigi-hahmo. Niin se oli ensimmäinen toi banneri, mikä mun kanavalla on ollut, ja itse asiassa se oli ihan hauska, kun mä otin sen vaan niin kun screenshotilla suoraan tuolta kuvahausta ja laitoin sen siihen, ja sitten otin itsestäni jonkun kuvan vaan siihen. Itse asiassa taas olla se sama Luigi, taas olla hetken siinä mun profiilikuvanakin, eli se on ensimmäinen profiilikuva, ja sitten kun mä olin sen videoita silloin 6.8. julkaissut, niin mä olin niin kuin todella iloinen, kun yhtäkkiä alkoi vaan näyttökertoja tulee, kun mä sain ensimmäisen liken ja näyttökerran, niin mä hyvin oikeasti riemusta koitunut, että jes, mä sain ensimmäisen näyttökerran, ensimmäisen liken, mun videot on katsottu, ja äkkiä se nousi siinä, niin kuin illalla se nousi lähemmäs 100 näyttökertaa, ja mä olin silleen, että niin kuin, tää on ihan uskomatonta, että siitä lähti se video, lähti nousee, ja sitten alkoi tulemaan tilaajia, ja äkkiä oltiinkin jo 30 tilaajassa, kun tuli 31 tilaan spesiaali, missä mä vedin brainblastereita ja tapaskoja, vissuja, mitä kaikkea siinä oli. Ja se oli ihan huikeeta. Silloin illalla mä oikeesti, niin kun mä olin niin iloinen, kun mä olin julkaissut sen videon, niin alkoi vaan tulemaan niitä näyttökertoja ja likejä. Ja se oli todella hieno tunne, kun sitten tajusin, että näitä videoita katsotaan. Ja no sitten sen ensimmäisen videon jälkeen mun äiti sanoi mulle, että mun kannattaisi katsoa tähän kameraan, kun mä puhun. Nyt sen videon, niin mä katson siis ihan niin kuin mihin sattuu. Ja mun toinen video oli palkintojen esittelyvideo, missä mä esittelin mun kaikki mitallit ja pokaalit. Ja siinä mä niin kuin puhuin näin ja katsoin ihan koko ajan tähän kameraan. Näin mä en yhtään varmaan niin kuin kattonut mihinkään muualle, paitsi kun mä otin jonkun pokaalin. Mutta niin kuin koko ajan mä olin tälle, että tässä on tää mun pokaali. Tai vaikka tässä on tää mun parsan pallo ja tässä on näitä nimikirjoituksia. Mä en niin kuin yhtään kattonut poispäin. Sitten tuliko sitten jauhohaastetta ja chilihaastetta ja sinne tuli aika paljon haastevideoita, sitten tuli sitruunahaastetta ja sitten mä siinä itse asiassa taas olla joulukuussa, niin mä sitten, eikö hetkinen, mä en muista yhtään, oliko se muu, se taas olla 2016 vuoden puolella jo, kun mä kuvasin sitten mun ensimmäisen maiden, eli se ei ole ihan alkuajolta, mutta joululahjojen esittelyvideo, niin sehän on ensimmäinen semmonenhan on tullut sitten 2015, että tässä tähän päivään, ei tähän päivään, vaan viime jouluun asti, niin on tullut niitäkin. Ja sitten se vaan lähti siitä. Sitten mä vaan tajusin, että no nyt kerran kun mun videota katsotaan, niin kai mä alan tekemään lisää. Ja sitten 30 tilaajan jälkeen tuli äkkiä 50 tilaajaa. Sitten mä tein oman jäätelyannoksen. Ja sitten 100 tilaajaa tuli 2016 kesällä. Mä sain sitten 100,
100 tilaajaa täyteen. Se oli ihan hullua. Se oli todella hienoa, kun mä sain 100 tilaajaa täyteen. Ja silloin mä tein smoothien haasteen. Sadan tilaajan spessu. Ja sitten tuli 150 tilaajaa. Taisi tulla siinä niinku syksyllä. Eli sitten tuli tosi nopeasti taas tilaajaa. Ja mä tein semmoisen rutiinivideon, mitkä on mun outoja rutiineja. Joulukuussa 2016 mä sain sitten 200 tilaajaa. Ja joulukuussa 2016 mun kanavalla tuli ihan tajuton räjähtäminen. Eli 2016 joulukuussa mä sain 200 tilaajaa. Ja sitten oliko se joulukuun 31. päivä, niin mulla oli 600 tilaajaa. Eli kun mä julkaisin rakettien ammuntavideon, niin se oli 600 tilaajan spessu. Ja imitointivideo, mikä tuli tammikuussa sitten, olisiko se ollut toinen päivä, niin sitten mulla oli jo 1000 tilaa. Eli siinä joulukuussa räjähti ihan täysin, se lähti ihan käsistä se touhu. Eli kanava räjähti ihan täydellisesti. Mulla tuli siis yössä niin kuin jotain 100 tilaajaa. Hullua nimittäin, aina kun mä avasin puhelimen aamulla, niin 100 tilaajaa oli tullut lisää. Se oli ihan crazya oikeesti. Niin kuin. Sain kuvata joka päivä uuden spessun. Ja sitten no se 100 tilaajan spessu tuli silloin 2017 vuoden puolellahan se oli, joo. Ja sitten mä sain silloin kesällä mä sain jo 2000 tilaajaa ja 2500 tilaajaa meni sitten rikki viime vuoden lopussa. Et tiedän, että mä en ole mun mielestä keneltäkään tubettajalta sitä matkinusta sarjaa, vaan mä keksin, että jos mä nyt voisin vastata kysymyksiin, ekahan niitä tuli vaan niin kuin 5. Mä vastasin ekassa 5 kysymyksiä, kun nyt niitä tulee nykypäivänä niin oikeasti 50 kysymystä. Niin kiva, että tekin tykkäätte niitä mulle laittaa. Mutta joo, tässä oli vähän tämmöistä muistelua. Ja sitten voitais vähän mennä näihin taustatietoihin, mitä tässä 3 vuoden aikana on sitten tullut. Joten nähdään sitten näiden tietojen parissa. Eli siis, täällä mun hienossa YouTube-vihossa, mihin mä oon... Tää on täynnä aarteita, nimittäin täällä on paljon näitä mun videolistoja viime vuodeltakin. Ja tosiaan Eevi YT 3 vuotta. Ja aloitetaan, elikkä näyttökertoja on 3 vuoden aikana mun kanavalle tullut 599 030. Elikkä 600 000 on todella lähellä jo. Ja tosiaan kun mä tein silloin viime vuonna videon, niin silloin mulla oli näyttökertoja 385 759. 300 000 näyttökerralla taas sitä noussut. Elikkä ihan huikeeta, että niin kun vuodessa on tullut taas niin kun melkein niin kun 300 000 näyttökertaa lisää. Elikkä toi on ihan tajutonta, kuten miten paljon mun videoita on katsottu vuoden aikana. 3 vuodessa mä oon tehnyt 361 ja mä oon niistä kyllä poistanut muutaman. Ja tässä viimeksi oli 280 videoita, tossakin on tullut tehtyä ihan mukavasti videoita viime kesästä, kun mä tän tein, niin siitä tähän päivään asti. Ja tosiaan, kyllä mulla olisi varmaan enemmän, mutta mä oon postellut mun kanavalta semmosia turhia tiedotusvideoita, mitkä on tullut monia vuotta, tai ainakin vaikka 2 vuotta tai vuosi sitten, millä ei ole enää mitään merkitystä. Ja tilaajia on tällä hetkellä 2825, elikkä nekin on sitten noussut. Mulla oli viime videossa, kun mä tein synttärivideon, oli 2099, eli nekin on noussut, ne on noussut noin 800 tilaajalla sieltä, eli uskomatonta tääkin on, että toi on kasvanut noin paljon. 6.8.2015, en todellakaan kellonaikaa tiedä, mutta sillä päivämäärällä on kanava luotu, ja nimi on Eepi YT tällä hetkellä, eli mä halusin vaihtaa sen, koska Eepi Tuuri, tosiaan siis, no muthan, niin kun jos mun nähdään kadulla tai jotkut mut tunnistaa, tietenkin mua niin huudetaan nimellä Eepi Tuuri, mutta vaihdoin ton nimen Eepi YT:ksi vaan sen takia, koska mä en oo tyytyväinen ihan siihen Eepi Tuuri nimeen, niin laitoin sitten Eepi YT-nimeksi. Ja ennen Eepi YT-nimeä kanavan nimi vaihdettiin 3 kertaa, eli mä aloin miettiä, että Eepi Tuuri, voisiko se olla MR Eepi vai sitten mä laitoin, että Doktor Eepi ja sitten mitä kaikkia menen laite, eli se oli varmaan niin kuin, no ne ei ollut niin kuin edes päivääkään kerralla ollut, siinä oli välissä, siinä oli MR Eepi, Doktor Eepi ja sitten olisiko ollut joku Eepi Vlogs. 3 nimeä on ollut ennen Eepi YT, eli 4 kertaa, eikö itse asiassa jo 5 kertaa on mun kanavalla ollut eri nimi, mutta te ette varmaan niitä MR Eepi juttuja ois kerennyt näkee, koska ne on ollut ihan vaan niin kuin varmaan 2 sekuntia, sitten se on vaihdettu saman tien. Se on ensimmäinen video oli tiedotusvideo, niin kuin se on ollut aina näissä. Vaikka viime synttärivideossakin se on ihan se sama video edelleen. Näyttökertoja sille videolla on 3 vuodessa tullut
1515, likejä 46 ja dislikejä 8. Ja kun verrataan tätä videoa viime tohon synttärivideoon, niin silloin 2 vuotta sitten siinä oli 1149 näyttökertaa, 38 likejä, 7 dislikejä. Elikkä dislikejä on tullut vain 1 niin kun taas vuodessa lisää ja näyttökertoja on kasvanut silleen ihan huimasti, koska se on kuitenkin mun viimeinen video, niin hieno homma, että sinnekin on jotkut kuitenkin eksynyt, nimittäin siitä on 3 vuotta, niin se on ja mun ensimmäinen video, niin hienot jotkut on sinnekin eksynyt. Voitais käydä nämä mun kaikki sarjat läpi, mitä mun kanavalla on, joten eiköhän mennä sarjojen pariin. Eli tosiaan sarjat, mitä mun kanavalla sitten on esiintynyt, niitä on yhteensä 1, 2, 3, 4, 5, 6. 13 sarjaa on mun kanavalla. Niitä on tällä hetkellä, jotkut on poistettukin jo käytöstä. Ja tämmöisiä sarjoja kuin kysymyksiin vastailu, mikä on tällä hetkellä vielä, se on nyt vähän tauholla, mutta kuitenkin. Super Mario Bros. Sitä mä tein 3 sarjaa 2016 kesällä, taas tulla sitä sarjaa pikkusen. Futissarja, sekin on vähän niin kuin nyt tauolla, mä en jaksanut tehdä sitä yhtään. Säbäsarja, mä ajattelin, että säbäsarjaa mä jatkan tossa syksyllä uudelleen. FIFA-sarja, se on loppunut sitten se loppu viime vuonna, mä tein viimeisen osan sitä sarjaa, mutta se on loppunut. Sitten välipala vinkki, jos mun ihan alkuperäisimmät katsojat on ollut silloin mukana, niin sitä tuli vaan 2 osaa, että se on ollut silloin 2016, silloin tuli vaan 2 osaa sitä. Sitten Shout sunnuntai, tuli sitä nyt 8 osaa, ja se oli ihan kiva sarja, mutta mäkin vähän sitten mietin, että se nyt ei välttämättä ole ihan se mun juttu. Testi tiistai, ja sitä tuli yksi ainoa video, ja mä nyt aion senkin varmaan poistaa, koska mä en oikein tajunnut, miksi mä niinku semmoisen kanssa sarjan tein, mutta ehkä joskus saattaa tulla siihen joku jatko-osa. Joulukalenteri tosiaan 2 vuotta pyörii mun kanavalla, ja te tykkäätte ne tosi paljon, joten tänäkin jouluna sitten tulossa joulukalenteria. Clash Royale, silloin kun Clash Royale oli vielä niin kun suosittu peli, niin silloin mäkin tietenkin tein sitä, ja siitä taisi tulla semmonen 13 osaa sarjaa. Ei kun hetken, ei sitä varmaan niin paljon tullut. Joku 10 varmaan. Sitten sitten Soitellaan katsojille on ollut myös semmonen ehkä pienimuotoinen saara, ja siinä on nyt 4 osaa. Mä ajattelin, että joskus vois vaikka jatkaakin sitä. Pokemon Go, ja sitä tuli semmoset 6 jaksoa, kun mä tykkäsin vielä Pokemonista, niin kuvailin siitä vähän sarjaa, ja Random Pelit. Tää on siis ihan täysin kopioitu Lakolta. Silloin aikana, kun mä kattelin paljon Lakon Random Pelisarjaa, niin se kopioitiin ihan täysin Lakolta. Tuli 2015 taisi tulla ensimmäinen osa, ja 2016 tai sitten 2015 taisi tulla molemmat osat sitä, ja sitten se loppui nyt. Ja sarja, mitä te katsojat ootte halunnut takaisin? Mitä mä ehkä jopa haluaisin takaisin, ja mä oon pistänyt sen silleen mietintään, että jos mä voisin jopa jatkaakin tätä sarjaa. Kyseessä on, joka perjantai tuli tämmönen sarja kuin Prank Perjantai, ja te tykkäsitte ihan äärettömän paljon tästä sarjasta, ja mä oon vähän niin kuin nyt siinä kannalta, että mä taisin niin kuin nyt sitten lopettaa sen. Ja te olette paljon sanonut, että ota Prank Perjantai takaisin, tee lisää, tee sille comebackia. Mä oon ollut ihan sille, että pitäisikö ihan oikeasti aloittaa se. Ja nyt mä heitän teille haasteen. Tää video saa 75 likeä, 75-80 likeä, niin Prank Perjantai tekee comebackin. Eli 75-80 likeä tälle videolle, niin Prank Perjantai tekee comebackin. Ja toivottavasti, mä en tiedä, jos se toteutuu tää like-juttu, niin tietenkin me sitten aloitan sen uudestaan. Mutta se sarja on jäänyt ehkä kaikista eniten näistä mieleen, niinku mieleenpainuvin sarja, mitä mun kanavalla on tässä pyörinyt. Niitä oli tosi hauska toteuttaa, mä pränkkäsin aika paljon fannia ja mun mummua siinä kerran, ja se oli tulee hyvä fiilis, kun miettii sitäkin, että se oli ihan mun oma keksimä sarja. Se oli ihan mä sen omassa päässäni keksin. Samalla lailla kun Shout sunnuntain ja Testi tiistain ja vaikka kysymyksiin vastailu ja Välipala vinkkisarjankin mä oon keksinyt ihan itse. Semmosia mä oon keksinyt aivan niin kuin omassa päässäni mä oon niitä miettinyt. Ja hienoa, että mä oon saanut tommosiakin ideoita tehtyä tai toteutettua. Ja jos te haluatte sen takaisin, niin 75 likee, niin mä teen sen. Niin Prank Perjantai tekee comebackin. Joten katsotaan, pystytäänkö me siihen, että tälle videolle tulee 75 likee. En ehkä tiedä, pystytäänkö me siihen, mutta katsotaan. Mut joo, tässä oli nyt ehkä tämmönen niin kun oikeesti yli 10 minuutin faktasetti mun kanavasta. Ja tähän videon loppuun tulee näitä mun klippejä, siis kanavan klippejä.
mitkä on hyvin vanhoja, mutta nähdään aivan kohta. Eli tosiaan, kiitos teille kaikille, jos jaksoitte katsoa video nyt tähän asti. Tietenkin sitä on vielä vähän jäljellä, koska siellä on noita videoita tulossa vielä hetken päästä. Mutta huikeet 3 vuotta on ollut, ja toivottavasti teistä suurin osa pysyy vielä vuosi, monia vuosia tässä nyt, tai niin kauan kuin mä jaksan vielä tehdä tätä hommaa, niin toivottavasti teistä hyvin moni pysyy vielä tässä mukana. Ja huikea harrastus, ja mä en voi käsittää kuinka sinänsä, ei nyt en mä mikään iso kanava ole, mutta sille, että kuinka semi-isoksi kanavaksi mä oon kuitenkin tässä noussut. Ja mä en olisi koskaan ennen oikeasti niin kuin silleen tiennyt, että musta tulisi näin iso kanava, niin kuin semi-iso kanava, ja mut niin mua alettaisiin niin kuin Koskissakin tunni, ei täällä Valkeakoskella tunnistaa kaupassa, tai kerran itse asiassa mä olin Oulussa, me haettiin aina rautatieasemalta, niin joku tunnisti mut Oulussa asti. Ja siis se on ihan hullua ajatella, että kuinka pieni tää Suomesta oikeasti on, että mut Oulussa asti tunnistetaan, ja sitten kun mulla on vaikka futisturnauksia ja säpäturnauksia, niin monella laittaa videon kommentteihin, että mut on tunnistettu siellä, että se alkaa olla semmoista, että et vaikka jos me menen kauppaankin, niin monet tunnistaa ja morjistaa sieltä tai huutelee epituuri, että oot hyvä tubettaja. Se on lämmittänyt paljon sydäntä, että te tunnistatte mua myös tuolla kadulla. Ja jos joskus näette mua tossa ja niin kun, ootte vaikka semmosia, jotka ei asu Koskissa, koska mä oot koskilaiset, mun katsoo, että mä ehkä tunnenkin. Mutta jos mut näkee vaikka tuolla jossain, ei täällä niin kun muualla kuin Koskissa, niin tulkaa ihmeessä vaan juttelee nimittäin. Niin, vaihtaa pari sanaa, niin se on ihan kiva, kun teitä katsojakin väliä näkee. Mutta mun katsojen kanavat, te olette ihan parhaita. Iso kiitos teille, kun olette jaksanut olla nähä vuodet mukana. Ja tietenkin niitä tulee varmasti paljon lisää. Toivotaan, että niitä tulee vielä paljon lisää. Mutta tähän videon loppuun mennään katsomaan Eepituuri-kanavan alkuaikoja, eli vanhoja videoita. Ja tässä kohtaa mä haluan kiittää teille tästä videosta, joten heittäkää tähän videon peukku ja laittakaa kanava ehdottomasti tilaukseen. Ja nyt, hyvät katsojat, palataan Eepituurin alkuaikoihin, elikkä ihan sinne, mistä kanava on lähtenyt liikkeelle, joten ottakaa hyvä asento ja nauttikaa nimittäin. Alkuaikojen videot, ne tulee tässä. Terve YouTube, se oli Eepituuri nyt täällä taas, ja nyt tuli sitten video pitkästä aikaa, ja videon aiheena on 80 tilaajan... Se olisi Eepituuri nyt täällä taas. Ja video tulisi nytten. Ja päin tulla tänne ulos tekeen videota. On näin hyvä keli. Mutta nyt tulisi jälleen haastatteluvideo. Ja se olisi nyt niinku jauhahaaste. En ole ikinä mahtanut muuta jauhoa pelkästä. Ei vitsi, oli paha. Täällä taas ja nyt tulisi video. Ja olisi täällä taas esittelyvideo. Ja mä esittelisin teille, että minkälaisia viipelejä mulla on. Ja mulla on ihan jumalaton kasa niitä tässä. Eikä mulla niinku ton verran viipelejä. Juu. Että katsotaan nyt sitten. Ensimmäisenä tuttu peli. Vancouverissa 2012. Tuolla lukee. Sitten tää oli siis Lontoossa 2012. Sitten on Donkey Kong Soul. Sitten jo, mä en ole jaksanut enää pelata sitä. Dance Juniors, tällainen. Niin, tässä olisi täällä taas videota. Ja mä oon eri paikassa, kun tiedät, missä on alkuvan videot. Mä oon bussilla matkalla Helsinkiin. Mä oon jossa mekamussia katsoa. Kun mä sanoin edellisessä videossa tästä bussimatkasta, tästä tulee varmasti tämmöinen video.
joskus tuleekin. Ja niin, me ollaan nyt jossain äsken tunti just tuosta Hämeenliinan lomittelu, niin ollaan tässä 90 kilometrin päästä Helsingistä. Niin, eli tuosta Helsingin jutusta. Se oli Seepi. Täällä taas ja noin viikon tauon jälkeen olisi aika tehdä video. Ja nyt videon aiheena on, mä aion esitellä tai näyttää teille, mitä kaikkea mun kaapista löytyy. Ja kyllähän te nyt varmaan näette noin palkinnot, mitä tuossa on. Siitähän on tullut jo esittelyvideo. Sillein, mutta onhan mulla sitä kaikenlaista muutakin mielenkiintoista esinettä. Ja sen takia mä ajattelin tehdä tässä tällaisen pienen hetken teidän kanssa.